Tervetuloa uuden videon pariin, ja tässä nyt vähän puretaan tätä Hudson Blitzia. Mä olen valmiiksi purkanut tuolta takaa tuon lukkokoneiston. Eli se näkyy tässä. Tämä on niinku tuolla sisällä. Se on niinku näin päin. Tämä on vedetty nyt ulos. Tuolla sisällä on hammerin jousi ja peräänpurkuvideo minun kanavalla on jo ollutkin, joten jatketaan sitten lisää purkua tänne eteenpäin. Tässä kävi semmonen juttu, että olin täällä Hudson Blitzillä mökillä ammuskelemassa ja tuli sitten yhtäkkiä syöttöhäiriö tähän Hudson Blitziin. Pyssy sitten jumiutui, painoin liipasimesta ja kuului vain naks naks. Fuck. Jumitus. Sitten asetta vähän heiluttelin. Semmonen kolina kuului täältä ja minähän suoraan arvasin, että sieltä on mennyt toi venttiilin iskupiikki poikki. Eli tässä videolla aukaistaan venttiilijärjestelmä kokonaisuudessaan tänne saakka näin, tämä pois tästä. Ja katsotaan sitten, että löytyykö sieltä se katkennut venttiilin iskupiikki ja minkä näköinen se on. Minä olen vähän valmiiksi purkanut, olen ottanut tästä kannesta nämä ruuvit jo pois ja vähän löystelyruuveja, mä oon kertaalleen tämän purkanut. Mutta opetusmielessä nyt puretaan uudestaan, että muutkin Hudson Blitzin omistajat sitten osaa purkaa. Eli mulla on jo video siitä, kuinka saa pois nämä hammerin ja luko-osat täältä sisältä. Siitä löytyy jo video. Ja aivan ensimmäisenä vedetään hanskat käteen. Hanskat vedetään. Ei muuta nyt tällä kertaa vedetä, mutta hanskat vedetään. Hehe. Tässä on tämä osa, joka pitää niinku tai tukee oikeastaan tätä ilmapulloa ja piippua. Tämä on niinku tää yhdysosa, niin tämä minä irrottelin jo valmiiksi tästä pois. Eli tää jo ottaa nyt tältä videolta kokonaan pois. Aloitetaan sitten tukin irrottamisella. Eli täällä alla on yksi 6-joukolo ruuvi, pultti, millä tukki on kiinni. Tosiaan se ei ole millään muulla kuin tällä yhdellä 6-joukolo pultilla kiinni. Nyt olisi tukki irroitettu. Seuraavaksi alamme purkamaan tätä osaa tästä irti. Ja aivan ensimmäisenä on tärkeää muistaa, että laskee paineet pois säiliöstä.
Eli talttapäinen meisseli. Tässä on tämmönen tasapäinen ruuvi. Sitä pyöritellään varovasti vastapäivään, että paineet saadaan sitä pois säiliöstä ihan nollaan baariin asti. Tuolla on tämmönen pieni talttapää ruuvi ja sitä vähän aukasta. Minä pikkasen sitä aukasin. Aukastaa vähän enemmän. Saadaan noin ilmat pois tankista. Varovasti. Aika paljon painetta. Se nyt. Ei tässä koko päivää vaikka. Sataa paaria. Onpa kylmää ilmaa. $75. 50 $. Mukava tuulet. Kun puhaltaa kylmää. Vielä sitä vähän pitää aukasta. Se on kaikki ilma pois. Noin. Nyt se on nollassa. Kaikki paineet pois. Sitten jatketaan. Tällä piipun päässä on korkki. Tämä pyöritetään auki. Ja sieltä paljastuu tällainen jousi. Eli tämä on blowback-toiminnon jousi, joka liittyy sitten tämän kotelon alla olevaan koneistoon. Kotelosta on jo valmiiksi otettu 5 kappaletta M3 ruuveja pois. 1, 2, 3, 4, 5. Tosi pieniä ruuveja.
Siinä on kansi. Eli se Hudson Blitzin mekanismi toimii niin kuin näin. Tuolla näkyy pitkä keppi, tanko, joka menee sitten ulkopiipun ja sääpiipun välissä tuonne aivan kärkeen. Ase ladataan näin. Tämä jousi menee tuolla kärjessä jännitykseen. Kun laukaistaan sitten, niin tämä mekanismi liikkuu. Näin, ja tästä laukaistaan. Sitten se tekee tällaisen liikkeen blowback-toimintona. Sitten ilmaa tulee takaisinpäin tuolta edestä. Ja tämä liikkuu uudestaan latausasentoon. Eli tässä on Hudson Blitzin tämä niin sanottu rattaisto. Ylhäällä on rattaankisko. Tämä on kiinni siinä pultissa. Elikkä tämä on oikeastaan tässä työntimessä, joka työntää sen luodin tuonne patruunapesään, eli piipun sisään. Tämä on niinku siinä kiinni. Eli tämä nyt toimii ihan hyvin. Ei ole mitään ylimääräisiä vastuksia. Nämä on helppo irrottaa, koska nuo luko-osat on jo valmiiksi tuolla pöydällä irtonaisena. Niin otetaan nämä sitten pois kaikki tästä. Tämäkin irtoaa. Sitten tämä rataas pois. Siellä on pieni tällainen laakerityyppinen tai joku prikka. Noin. Ja sen jälkeen löysytetään täältä alhaalta kuusiokoloavaimella. Tämä on joku tarkistus tai kiristys, tämmönen pieni pultti. Se riittää, kun tätä löysyttää jonkin verran ylöspäin. Tuo riittänee. Ja vielä kerran mainitsin, että se on tärkeää, että tämä on pyöritetty vastapäivään auki ja paineet tyhjennetty säiliöstä. Koska jos muuten näitä alkaa avaamaan, niin sillä on tosi kova paine, riippuen paljonko tankissa on painetta, mutta vaikka 150 baariakin on, niin se suhahtaa ja kaikki osat lentää sitten. No niin. Ja täällä alhaalla menee 2 kuusiokolo-pulttia. Nämä kaikki on niinku valmiiksi jo esilöysytetty. No niin, nyt niiden pitäisi lähteä. Jep. Tuota vähän vielä löysemmäksi.
Ja nyt ne 2 pulttia on irti. Laitan ne tuonne talteen. Ja tämä on nyt löystetty. Otetaan vähän työkaluja edestä. Eli aivan alun perin tämä on ollut tässä kiinni. Ja tämän saa niin kun vetämällä pois. Kun löysyttää ekana tommosen ristipääruuvin tuolta. Ja vielä 3. kerran, että nyt pitää olla säiliö ehdottomasti tyhjä. Tästä on kaikki nyt auki ja sitten vedetään vain tämä auki. Tämä vaatii vähän voimaa, sillä on 2 O-rengasta välissä. Se on tiukasti kiinni, se on pakko olla tiukasti, että se ilma ei pääse karkkaamaan sieltä. Yes. Se saatiin irti. Nyt tippui jostain tämmönen pieni rouvi. Siitä on ruuvi, että on tämmönen prikka. Se on tuolla jossain sisällä. No, nyt ei jää sen enempää tutkimaan. Pitkään pähkäli, että minnekään hitsiin tämä pieni osa, tämmönen prikka kuuluu. Kaikki paikat etin tätä läpi. Jopa pullosta katoin kaikki kolot tuolta ja taskulapun kanssa, mutta sitten huomasin, että tämä rattaista, mikä on tuolla kiinni, niin se kuuluu tähän rattaiston toiselle puolelle, minnekään se nyt jo tippuu. On kyllä semmoinen osa, joka tippuu vähän joka paikka. Nyt se on täällä piirungin alla. Eli se kuuluu tähän näin. Tällä tavalla. Aloin jo vähän huolestumaan, että minnekä se osa kuuluu. Meni vielä väärinpäin, se olisi näin päin. Yes. Tää lopussa katsasti, että mihinkä tämä kuuluu. No niin. Tässä on itse venttiili. Tämä asehan toimii niin, että ase viritetään. Sitten painetaan liipaisinta ja hammeri lyö tähän. Ja tässä on se osa, minkä epäilin olevan rikki. Eli venttiilin iskupiikki. Seuraavaksi aukaistaan tämä. Tähän tulee
14 millin kiintoavain. Noin. Lähtisikään loppukäsillä kokeillaan. Lähtee se. Joo. Se on poikki. Niin tämä venttiili-iskupiikki, se on mennyt poikki. Tämä pitäisi olla tässä kiinni. Se on katkennut. Tämä vielä tuosta irti. Tämä on tämän näköinen sisältä. Vähän huono valo, niin ei näe, mutta tässä on se itse venttiili. Tuolta vapautuu se ilma sitten, kun laukaistaan noista reiistä. Siinä on rikkoontunut venttiilin iskupiikki. Hudson Blitzissä on hyvin yleistä, että tämä menee poikki. Mä oon tätä viritellyt aika paljon ja jousia tänne vaihdellut, hammerin jousia tehokkaammaksi, niin se ei mikään ihme, että se meni poikki. Tämä on aika hyvin yksinkertainen osa. Pitää netistä katsella, paljonko maksaa uusi. Jos netistä ei löydy, vähän ennakkoon katseli, ei oikein löytynyt. Minä sorvaan itse näitä työpaikalla CNC-sorvilla. Minä teen alkuun nyt 4 kappaletta. Jos joku näitä tarvitsee, näitä niistä vähän pitempiä voin tehdä. Eli niissä on vähän enemmän sitten niin sitä iskuvoimaa, kun se iskee pitemmältä matkalta. Eli minulle sähköpostia laittamalla voi tilata sitten, kun on valmistanut uusia näitä venttiili-iskupiikkejä, niin minulta voi sitten ostaa näitä hintaa vielä en tiedä. Katsotaan paljonko on valmistuskustannukset. Ja tämähän pitää valmistaa karkaistusta, tai ainakin kestävästä teräksestä. Ei nyt välttämättä karkaistua, mutta kestävää terästä se on oltava joka tapauksessa. Eli siellä löytyy vika. Se on juuri mennyt poikki tuosta heikosta kohdin. On tätä samalla piikillä ammuttu jo varmaan 3000 laukasta, että ihmeen pitkä se kesti tuota rääkkäystä. Tässä vielä tämä säiliö, miten massiivinen tämä Hudson Blitz. Tosi iso. Tännehän saisi 310 paaria, jos regulaattori olisi tuolla välissä. Tai tänne väliin se regulaattori tulee. Ottapas tietoja tästä. Hudson. ,58 litraa tilavuus. Toimintalämpötilaa -50 + 65 ja 310 baaria on se maksimi, mitä tänne itse säiliö voi laittaa, mutta Hudsonin koneisto sitä ei välttämättä kestä. En ole kyllä kokeillut. Saattaa sen muutaman laukauksen kestää, mutta ei kannata lähteä kokeilemaan. Se ei ole regulaattoria välissä. Jos tänne sitten väliin laittaa sen tämä edustalla regulaattorin, niin silloinhan sinne saa laitettua sitä painetta vähän enemmän.
siinäpäs oli toi aukaisuvideo. Ja vika löytyi, paikantui. Ja tosiaan sitten minä pistän näitä myyntiin sähköpostin kautta. Sähköpostilla voi sitten ostaa näitä venttiilin iskupiikkejä. Eli näistä kun tekee hieman pitemmän millin pitemmän tästä, se iskee sitten vähän pidemmälle. Tämän osan jättää vähän ulomas tuosta, tekee pitemmän, niin tämä kun iskee sisään, naps, sillä vapautuu sitä painetta. Ja se piikki jatkuu tästä tuonne. Sitten se menee tämän sisään. Toinen pää piikistä on kiinni tuolla. Noin. Tänne kun tulee sitten isku, niin se vapauttaa sitä ilmaa tältä säiliöstä. Omasta mielestä tämä Hudson Blitz on aika yksinkertainen vehje purkaa, niin kuin hyvin videolta näette. Ja no vähän kannattaa osia sitten säilyttää, kun purkkaa silleen, että ne ei mene pölyyn tai likaan. Ja sitten ei tietenkään häviä ne osat, että ne on tosi vaikea varaosia saada. Tätä osaa etsin netistä alussa. Sitä ei siis mistään ei löytynyt, ei mistään. Jos löytyi, niin oli loppuun myyty. Minä nyt itse sorvaan lujasta teräksestä näitä 4 kappaletta. Pistän niistä myyntiin nyt 3 kappaletta. Eli sähköpostilla yhteyttä ja kirjekuoressa lähtee jokaisen maahan. Every country, iPost, every country, tuo valvepin, tunin valvepins. Jes, eli kiitoksia kun katsoit videon. Tykkää videosta, jos tykkäät. Tilaa kanava, jos sisältö miellyttää. Like video if you like the video. And subscribe to my channel if you like my videos. Ei muuta kuin aloha amigos.